niin, se olisi aika sairas viikonloppu eessä. Tänään keikka Helsingin Lepakkomiehessä ja huomenna pitäisi lentää Amsterdamiin Outworldiin. Aika hullu setti, niin ajattelin, että jos kokeilisi kuvaa jonkun tämmösen videovlogin, ei siinä muuten mitään, mutta mä ikinä lähettelee ääniviestiä, niin tämmönen kameralle puhuminen niin itekseen niin ei oo mun juttu. No, katsotaan. Let's fucking go. Nääkin tuli just postissa sopivasti. Ei saatana. Fuck yeah. Alright, pelipaikoille. Löytyi tuohon Niko kans mukaan. Niko klousata illa. Kyllä vitos tulee hullu hardtechnaa. Värinallinen setti ja jengiltä päät ulos. Tai aivan pihalta. Let's fucking go. Kyllä vitos. Ei mä tarvita tää naru on niitä. Lepakkomies. Let's fucking go. Kyllä vitos. Alright, let's go. Lane trip to Kun jengi miettii minkälaista keikkaelämä on. Piriturilla kolmioleipää. Ai että. High life. Keikas selvitty ja seuraavaksi. Onneksi sai vähän nukuttuukin. Seuraavaksi pitäisi niinku pakkaa ja lähteä lentokentällä. Yes, check-in ei voi tehdä netissä jostain syystä, niin nyt tulee vähän kiire lentokentällä.
Hotelli selvitty. Eka solmat. Voi alkaa. Turvallisuustarkastuksesta selvitty. Ei ollut yhtäkkiä ilmestynyt käsiasetta. Reppu. Pakollinen lentokenttä vissi. Tärkeimmät ensin. Mä oon käsittänyt, että tähän kaupunkiin ei pääse sisään, jos ei tosta ota kuvaa tai videoa. Mitäs tää nyt on? Let's go! Niin, lähdetään settiin. Miten täältä pääsee keskustaan? Keskusta on löydetty. Pitäis löytää klubi Paradiso. Sitten me hakemme paidan. Katsotaan löytyykö. No niin, paita saatu. Seuraavaksi oikein tehtiin kalja. Se ei ollut kyllä liioittelua, kun jengi sanoi, että täällä tykätään pyöräillä. Kalja löytyi. Itsepalvelukassalla pääsi ostaa alkoholia. Kukaan tullut kyselemään yhtään mitään. Tää on eri meininki Suomessa. Sitten lähdetään hotellille moikkaamaan Ville ja Laura. Olen Paskasaari. Kiva päästä jonnekin sisälle ennen eventtiä. Musta tulee ihan paikallinen näitä julkista. Vähän bussit kentältä ja täällä mennään sun kanssa. Jännä toi julkista ja toi maksutapa, että sä maksat niin kun sä hyppäät ineen ja sit se pitäis leimata itsensä ulos siinä. Muistiko leimata itteni äsken ulos? Sporasta. Saa nähdä millainen tonnin lasku sieltä tulee sitten. Postissa kotiin, en tiedä. Tää semmoista. Hotellille selvitty. Tässä Ville, tässä Laura. Kippis! Next stop, Outworld. Vielä kun täältä pääsisi jotenkin vittuun. No niin, nyt on menty bussilla, nyt on menty Sporalla. Eiköhän otetaan vielä juna. Ei juna-asema löydetty. Paikallisten avulla löytyy oikea raidekin. Ei muuta kuin ottaa junaa. Let's go! Paikalliset opastaa mut paikalle. Eiköhän mennä. Yes sir! Raining man. Hallelujah, it's raining man. Yeah. Täällä ollaan mestoilla. Mä en meinaan päästä sisään vittu tämän repun kanssa. On kuulemma liian iso, mutta turistina pääsin. Kun näytti vähän
pinkkas silmään. Let's go. Nyt pitää vaihtaa vaatteet ja sit mennään. Täällä nyt ei saa kameralla kuvaa, mut niinku annetaan vähän makuu. Jumalauta. Tää vittua. No niin, alkuodelliset selvittelyt. Huhhuh. Ei vittu sanoi, aivan sairasta. Sitten pitäisi suuntaan lentokentälle. On tää oltu jo 16 tuntia maassa. Ei saa. Ihan sanaton. Ihan sanaton. Akku meinaa loppunut. Laitteet ei toimi. Tässä ettiin lentokenttä ja lento on 5 tuntia. Tää vittu. Tää elämä yhtä suorittamista. Ei se auta. Se auta itse. Semmosta. Reitti löydetty kentälle. Juna kulkee. Let's go. Suomeen saavuttu. Vettä sataa. Jos muutenkaan. Matkapuiteetti yli niin paljon, että kotiin pitää selviytyä vielä julkisivuun. Ettei tää olisi liian helppoa. Elämäkin yksi vitu työ. Ettei se vieläkään menisi liian helposti, niin onneksi tuossa muisti, että jääkaapissakin pelkkä valo odottamassa. Eihän sitä ruokakaupassakin vieläkään. Vittu. Ja kotiovi näkyy. Alkaa riittää.